så. No. Jussi, hei, no, odotettiin ehkä hiukan vahvempaa iskua, mutta sitä ei tänään nähty. Miten, Jussi, analysoit oman joukkueen kolmenenhän taistelua? No, aika lailla samalla sanoilla, että odotin paljon vahvempaa iskua ja ehkä jopa pikkusen yrittelijämpää, että vaikka Tihinen on poissa ja on pikkusen miehistövaihdoksia kentällä, niin ei se pitäisi niinku sitä yrittämistä ja taistelutahtoa pudottaa sieltä ollenkaan. Eli nämä, jotka pääsee nyt kentälle näyttämään osaamistaan, niin pitäisi olla vieläkin kovemmalla pelituulella kuin ne, mitkä on pelannut pitkään. Siinä pikkusen mun mielestä on petraamisen varaa, että ei yhden miehen puuttuminen saisi näkyä noin paljon. No, Aleksi Mutko tuossa jo vastasi kysymykseen, mutta miten päävalmentajana näit kotijoukkueen pelaamisen? Oliko se vahvaa laita hyökkäämistä läpi ottelu vai mikä oli toi Hurrikaanin voitosalaisuus? No, ylipäänsä Hurrikaani oli tänään hyvinkin yhtenäinen ja silleen vahva, että siellä niin kuin koko ryhmä pelasi niin kuin samaa lentopalloa ja siellä ei ollut, niin kuin, miten se nyt sanotaan, eri kartalla miehiä, että kaikki paineli saman tahtipuukan mukaan ja se on aika vaikea porukka pelata semmoista, tai vaikea pelata semmoista porukkaa vastaan, jolloin niin kuin se koko kuusikon tekeminen kasassa siellä. Siellä ei löydy kentältä helppoja paikkoja, mihin palloa pistää. Eikä vastaavasti silloin, kun passerilla on tuommoinen vire päällä, niin ei ole mitään semmoisia hyökkäjiä, joita pitäisi vartioida enemmän tai pystyisi vartioimaan enemmän eikä toisaalta taas sitten ketään voi jättää niin kuin ihan huomioittakaan. Aika vaikea vastusta oli tänään meillä. Kiitos, Jussi Heino, ja jatketaan vielä Villen kanssa. Niin, kollega totesi, että hyökättiin ja pelattiin joukkueena. Oltiin me nyt kaikki samalla sillä pelikirjan sivulla sitten ihan loppuun saakka. No, kyllä Jussi hyvin kiteytti, että nämä ottelu kyllä ihan samalla tavalla. Lähtökohtaisesti tuollaiset tilanteet, kun vastustajan kirkkain tähti puuttuu, niin ei aina itsestäänselvyytenä tarkoita sitä, että se olisi helpompi pelata. Kaikki, voi sanoa, että suurin piirtein asiat, mitä ennen peliä palaverissa juteltu, niin voi heittää pois ja lähteä miettimään uusia asioita. Ja aina niinä hetkinä niin joukkue voi käsitellä sen tilanteen kahdelle eri tapaa, hyvin tai huonosti. Ja tänään niin joukkue keskittyi kumminkin fokusseli omassa pelaamisessa. Paljon vaihtoja, nekin saattaa vaikuttaa, mutta tänään taas vaihtopelaajat tuli sisään ja hoiti omaa hommansa. Ja meidän niin kuin se rauhallisuus, yhtenäisyys kentällä pysyy yhtä hyvänä, mitä niin kuin normikuusikoajien kanssa. Tosiaan tuo 6-5 hyökkäys niin on varmaan tämän kauden kovin lukema, jos en väärin muista, ja kokonaisuutena niin vahva hyökkäyspeli meiltä tänään. Mutta toki yhdyn sen verran Jussi sanoi myöskin, että olisi se varmaan ollut puolustettavia palloja, eli se tahtotila ei ehkä isku ollut ihan niin hyvä, että jäi niitäkin hyökkäyksiä melkoinen määrä, mitkä olisi voitu vielä takaisin toimittaa. Että toisaalta isku vähän helpotti sitä meidän hyökkäämistä siinä, että nuorten miesten energia ei riittänyt ehkä nyt, kun tilin oli pois. Tuossa on kautta nyt sen verran takana, että voidaan tietynlaisia analyysejä tämän kauden Hurrikaanista tehdä, niin allekirjoitatko väitteen, jos tämmöisen oman mututuntumaan heitän ilmoille. Meillä on tällä kaudella paljon iloisampi, aktiivisempi, aggressiivisempi joukkue kuin viime vuonna. Välillä tuntui viime vuonna, että se oli semmoista niin sanottua virkamiespalloilua. Niin, no, en mä tiedä. Mä sillä lailla allekirjoitan, että muakin pyydetään enemmän hymyilemään, mutta ei oman luonteelle mitään voi. Mua niinku tuo peliaika tulee oloja, rupeaa kauheasti hymyilemään, niin kuin olisi voittanut se, että kyllä mä haluan ne tapahtumat vielä loppuun, ja jos pelaaja haluaa keskittyä niin, että
siellä ei hymyä tuu. Mä välillä pyydän pelaajiakin hymyilemään, että ei ne niin pisteet ole välttämättä tarvi olla aina niin virkamiesmäisiä, mutta tärkein asia on se, että se peli toimii ja totta kai, jos joukkue näyttää vielä positiiviselta ja yhtenäiseltä, niin se on hyvä asia, mutta kyllä aika käsikädessä menee, että jos peli kulkee ja kaikilla on sellainen olo, että tietää mitä kaveri tekee, mitä itse tekee, niin ehkä se hymyileminen tulee siinä sitten ohessa. Sitten kun on vähän epävarma olo, niin se hymy ehkä ekana iltoa. Selvä, kiitoksia Jussi Heino, Ville Kakko, molemmille herroille turvallista kotimatkaa. Kiitos.